No mä tuun täältä joen suunnasta. Yksi jäi. Yksi jäi. Nice. Mä tuun joen täältä. Onko se rölli vai ei rölli? Ammut sä mun oikealta. En. Kuka sä oot? Kuoliks sä? No ei vittu mä se on talous! Se on siellä! Se on siellä sisällä, se on siellä oikealla! Mä sain sen. Hyvä, mä oon downissa on ne tässä ovesta joku ehkä 5 metriä eteenpäin. Zombit. Mun viikkoa vasemmat! Nois, tapoit sen. Joo, mä tapoin sen. Nätti. Vittu Se joku. me ollaan autolla, me tullaan nyt täysin. Eikö tässä juoksee joku ihminen? Ottiko te? Ottiko te tässä Ei. Me ollaan autossa. Kyssä, että oikeesti. No mieti IRL. Tossa on. Tapoin. Mä tapoin sen. Nice. Hyvä. Ei ole mitään siellä mun ruumiina vissiin. Okei, nyt lähdetään. Holy shit. Noniin, jes. Go. Miksi sitä muuten näy Pakita sitä vaan jo. reppua kädessä? Ei se näy. Ei se näy. Niin se näkyy mun mielestä siinä modelle. Nätti käännöstä. Nyt vaan mahdollisimman pohjoiseen ja helvettiin. Nättiä. Oi. Nättiä. No se on basessa on kesken. Hei, tarvitaanks me pipe wrench Kristi? Kuka tuli? Lato, kuka on vastapäät? Miska Lato. Mä oon talos. En mä tiedä onks tää laatu. Ei kun Lato. Sä näit mä kurkkasin äsken toiset puolet. En. Ei. En. Lato vihu! Apua! Sinne päin kaikki hei. Mitä kaksi? Mä oon fucked. Apua. Mä näen Miikka sut. Vasemmalla tuo! Mä ollaan siinä, mä oon teidän auton puolella, se on minä! Mä oon auton puolella! Me tapettiin se. Ei, tapettiin joku! Tapettiin vihu. Okei. Vihu. Käy Miikka, älä kuole. Backa Miikka. Niitä on kaksi mun vieressä. Mä näen Miikka. Backa, mä holdan sitä kulmaa missä äsken oli. Mä holdan. Juoksee! Mä löysin, mä tapoin sen. Onks sä sen kuka ammuit? Sä oot sen kuka ammuit. Kuka ampui äsken? Ammuin sua vaan. Täällä on aivan sairaat niinku. Mutta ei, onks muita? Sä oot tässä jo. Mä oon tässä. Se on ees. Houdassa, mennäänkö puskea sisälle? Mä flässään ja sit mennään. Tehdään silleen. Ei se oo siellä. Mä näen tästä. Eli ei se oo siinä kulmassa, se ei oo siellä. Mä näen tästä, se ei oo siellä. Se voi olla tässä pienessä kulmassa tossa oikealla. Niin on. No puskeks mä vaan sen kuolemaan? Heitä naapuri. Pusketaan kahdestaan. Se on siinä. Jäi. Koilla täällä. Markkanen lähde pakittaa tonne taakse. Siinä vähän se moottorista rikki Miikka. Kohta. Sä ajet vaan suoraan siihen meitä. Ammuttiin. Sä tapoit se yhä äijä. Joo. Niitä on lisää. Mä oon down. Se ei ollut kuollut saatana, se ampui mua. Mä näen joku on mun takana. Yksi puuttuu. Mä oon tässä. Mä oon autolla, en mä näe Mä mitään. näen. Kuka luuttaa? Yksi jäi. Saitko? En. Sain. Mä kuolin. Siellä on makaa lisää vihui. Miska. Ei, Ja? se on vihu. Me makaa jossain. Mä oon paikoilla. Mä kuolin. Harmaa kerrostalo, sen katolla. Kerrostalon katolla. Joo. Joo, näen. Jos mä saan sodin, mä ammun sen. Mulla on double shot tässä. Siis onko se lähellä teet? Ei, joku 100 metriä. Mut siis se on Oikein isot se kerrostalot kattoo siis. tänne. Joo. Miskä sanoi kun ammut? Mä ammun samaan aikaan. Ei vittu. Joo. Näki. Jäi. Nice. Yes. What? Edessä. Auto ajaa edes. Toi on vihu. Ammutaanko me? Ei vielä. Vai vittu, pitäisikö ampua? Silloin. Ammutaan kuski. Osuin päähän! Oh Se jäi! my god! Mikä toi sotti Holy shit! Oliks mulla rekordi? Mä rataan tän podin tästä pois. Autolta on tulossa ihan tosi lähellä. Missä se on? Voida. Mitä vittua? Oot sä... Ei, Venä! Mä pysähdyn autolle. Ei, älä pysähdy siihen, me ohi. Me siinä on vihossa lähellä. Okei, mä peittaa sitä. Mitä? Mä oon tiellä siis. Mitä? Mä menen sinne millille päin nyt. Oota, mä näen sen. Mä ajan takas. Tuu takas.
Se crossas metsän toiselle puolelle. Okei. Se ei todellakaan varmaan tiedä susta. Ei vitos tiedä. Mut eikä sit Juoksee varmaan- metäs, juoksee metäs. Mihin suuntaan se menee? Karkuun, tuu, jala. Minne päin? Mä tuun täältä autolle. Mä tapoin Missä päin? sen. Mitä vittua? Kato, et hetkonen. Mä kuolin. Katsotaan. Mä kuolin. Se on tosta kirkon alapuolella jossain. Mä näen. Missä päin? Se kävelee poliisiasemalle päin. Jonnes, tuu tästä voi ampua. Nakke, Mies- kykki. Mä näen! Ja kuoli. Ihan vitun kuollut. Kattooks toi tuolta ovesta? Joo, mä näen. Miss? Kuoli, Vasemmalla, se räjähti. Siellä on yksi vielä. Joo. Kuka kyykkää? Ampuuks joku? Missä? Mitä? Siis te ette edes kuule kun mä ammun. Ei mä kuulu sitä ranaattiräjähdystäkään. Avaa ovia heitä sinne. Meitä ikkunasta. Pystyykö se että? Senti. Se yskii. Ei mä yskin. Odotatkaa vaan. Juoksee. Jäikö? Uutista. Hei, savua! Missä? Vähän tulossa. Nyt. Ihan. Jonne, oota meitä. Oot sä siinä talossa? Jonne Foxnautit lei. Joudun box. Sano sille, huuda mikkiä sille tää. Mä tuun heittää Foxnautin Jonne siihen. Mulla on sulle antidootti. Valmis Foxnautitukseen. You wanna die? Oot sä valmis Foxnauttiin? Joo. Mulla on antidootti. Ja mulki on. Lensi. Haha. Kuka? Zombi Sait nammui. se. Sai sä. Kuka ampu? Nätti. On boksi. Heitä heti 2. Joo. Lens. Ne menee yläkertaan. Ne ampuu Joo. ihan vitusta ohi. Sielläkin on boksi. Siellä on. Mä oon downis, jumalauta, se ampuu mua ja mä en nähnyt sitä. Se on sen sisällä kyllä. Mä oon downis. Mä en oo kuollut. Juoksi ulos. Se Jussi juoksi sua päin. Jumalauta, I'm dead. No. Siis, mä siinä kontin kohdalla. Mä en ymmärrä miksi Näis. Joo. Sai kolmannen. Se on selvästi se kattelee. Rekka, ampukaa. Talossa sisällä, yksi. Rekka on niin kuollut. Rekka ei kuollut, mitä? Nyt kuoli. Vittu siellä talossakin oli. Boksaaks mä sen taloäijä? Lentää nyt. Se osuu meihin, fuck. Mä menen etuovelle. Nice. Oi, sä oot miskatos. Juu. Hyppäs taidoili jo. Vitsi, mä menisin ampua sua tossa. Se jäi. Siellä mihin sä katot. Siellä. Se on. Piikkaa Metikössä. Tossa vittu! Ammuin naamaa! Mulla tää jämmäs aseen, jumalauta! Se ei kuole. Ampukaa se! Mä en oo Jäi. kuollut. Teitä ei silti huono ollut kyllä. Vähän yllättynyt mä oon oikeastaan tosi yllättynyt. Äijä, suora edes hanaa ihan vitusti! Niitä on joku 7! Holy Se shit. on yhden päältä. Näit sä? Joo, mut niitä oli joku Ai 5! jäädäks fightaa? En mä tiedä, meillä on ihan täydet. Jäädään. Jäädään vaan. Tuossa vasemmalla. Teet vaan se sun ihan vieressä, Miska! Onks downis? Nyt tulee, joo, sain ainakin yhden. Menen tielle. Joo, siinä on yksi. Finissasit sä se. Joo.
Kuka Saat Jonne? Joo. Mennään. Mä oon Jonne sun takaa, me voidaan ampua kahdestaan. Mä en näe. En vielä. Nyt näen. Joo, Ampukaa vaan. mä näen. Ampukaa vaan. Tossa joo! Ei tee, nyt. Kuoli joo. Joo, dead. Se nousi ylös, mä ammuin sen. Okei, se on mun moka, mutta Joo, mä menen muuten. että se ylistyy kyllä, että se alkaa vain tähtää kehtaa. R laittaa lippaankin, eiks laita jos painaa kerran? Päästä, niin joo, se vähän kirpasee. Mutta jos se on mut 5 metrin päästä, sen kulma tulee ihan järkyttävän musta. Et se niinku sattuu aivan saatanasti. Joo, jos se Joo, kyllä toi vörtti on aina 2 vaikka voittaa.